Moi kaikille ja tervetuloa mukaan. Tänään me sukelletaan tosi mielenkiintoiseen aiheeseen. Siihen, miten kansakunnat ja kansalliset identiteetit eivät oikeastaan vaan synny tyhjästä, vaan miten ne ihan tietoisesti rakennetaan. Ja aloitetaan heti sellaisella kysymyksellä, joka osuu tämän aiheen ytimeen. Syntyykö kansakunta ihan luonnostaan vai onko se jotain, mikä rakennetaan? Tätä me lähdetään nyt selvittämään. Tässä on meidän reitti tälle matkalle. Eli katsotaan ensin maailmaa ennen kansakuntia, sitten niitä ensikipinöitä, miten se kansallinen sielu oikein taataan, kuinka kulttuuri muuttuu politiikaksi ja lopuksi, mitä tästä kaikesta on jäänyt käteen nykypäivään. No niin, hypätään suoraan asiaan. Eka osa, maailma ilman kansakuntia. Kuvitele siis hetki aikaa, jolloin ne kartan viivat eivät vielä määritelleet sitä, kuka sä olet. Tässä nähdäänkin se ero tosi selkeästi. Imperiumissa sun uskollisuus oli kiinni hallitsijassa, kuninkaassa tai keisarissa. Sun identiteetti oli sidottu sun kotikylään tai säätyyn. Mutta sitten kun kansakunnan idea syntyi, kaikki muuttui. Uskollisuus kohdistuikin omaan kansaan ja kulttuuriin, ja yhteisestä kielestä tuli se kaikkia yhdistävä liima. Syntyi jaettu kansallinen identiteetti. No miten tähän sitten päädyttiin? Siirrytään toiseen osaan. Identiteetin ensimmäiset kipinät. Miten ne uudet aatteet oikein sytyttivät tämän koko muutoksen palamaan? Taustalla oli monta isoa tekijää. Ensinnäkin valistus, joka toi mukanaan ajatukset kansanvallasta. Sitten tuli romantiikka, joka käänsi katseet omaan ainutlaatuiseen kulttuuriin ja historiaan. Ja tietysti ne intellektuellit, runoilijat, taiteilijat, tutkijat, jotka alkoivat esittää sen kaikkein tärkeimmän kysymyksen, keitä me oikein olemme. Määritellään tämä käskeinen käsite vielä varmuuden vuoksi. Kansallinen herääminen on siis just se prosessi, jossa joku ihmisryhmä, jolla on yleensä yhteinen kieli tai kulttuuri, alkaa ajatella itseään omana erillisenä kansakuntana ja pyrkii vahvistamaan sitä omaa identiteettiään. Ja nyt päästään siihen, miten tämä kaikki tehtiin ihan käytännössä. Kolmas osa, kansallisen sielun takominen. Ja tämä sana takominen on tärkeä, koska se ei tapahtunut vahingossa, se oli tietoista rakentamista. Miten tämmöinen kansakunta sitten oikein tehdään? No, tässä on vähän niin kuin sellainen resepti. Ensin vakiinnutetaan kieli, sitten kerätään kansanperinne talteen, seuraavaksi luodaan kansallisia symboleja ja lopuksi kirjoitetaan kaikille yhteinen historia. Otetaan tuo ensimmäinen askel tarkempaan syyniin. Kielen vakiinnuttaminen on ihan valtavan iso juttu. Se ei ole mitään kielioppisääntöjen viilaamista, vaan se muuttaa eri alueiden murteet yhtenäiseksi kansalliskieleksi. Se luo sen perustan, jonka päälle yhteinen kulttuuri ja viestintä voidaan rakentaa. Tämä vanha viisaus kiteyttää tämän aika hyvin. Kansakunnan kieli on sen historian arkisto. Eli kieli ei ole pelkkiä sanoja, vaan se kantaa mukanaan koko kansan tarinaa. Sitten se toinen vaihe, kansanperinne. Kerätään ne vanhat tarinat ja myytit ja luodaan niistä yhteinen alkuperätarina, kansallinen eepos. Ja Suomellehan tämä oli tietysti Kalevala. Se antoi kansalle menneisyyden, sankarit ja tarinan, josta olla ylpeä. Okei, tähän asti ollaan puhuttu kulttuurista, mutta jossain vaiheessa tästä kulttuuriprojektista tulee väistämättä politiikkaa. Siirrytään siis neljänteen osaan, kun se yhteinen tarina alkaakin vaatia yhteistä tulevaisuutta. Tämä aikajana näyttää tosi hyvin, miten se Suomessa meni. Kaikki lähtee kulttuurista. Kalevala julkaistaan 1835. Sitten 1850-luvulla aletaan perustaa suomenkielisiä kolluja ja lehtiä. 1890-luvulla mukaan tulee ja politiikka, kun puolueet ottavat kansallisen aatteen omakseen. Ja kaiken tämän huipentuma on tietenkin Suomen itsenäisyysjulistus vuonna 1917. Näettekö sen kaaren? Kulttuuri loi sen pohjan politiikalle. Ja se ydinajatus on just tämä. Yhtenäinen kulttuuri antaa kansalle sen itseluottamuksen ja yhteisen päämäärän, jolla aletaan vaatia poliittista itsemääräämisoikeutta. Se on se moottori, joka vie kohti omaa valtiota. Ja sitten viimeiseen osaan. Miksi me ylipäätään puhutaan tästä? Miten ihmeessä joku 1800-luvun aate muovaa meidän maailmaa vielä tänäkin päivänä? No, sen vaikutukset näkyy ihan kaikkialla ympärillämme. Se on luonut sen, mitä me kutsutaan isänmaalaisuudeksi ja kansallissylpeydeksi. Se on piirtänyt ne rajat meidän karttoihin ja se on kansallisvaltioiden perusta. Mutta on tärkeää muistaa, että se voi olla myös kansainvälisten konfliktien lähde. Ja katsokaa tätä lukua. Noin 195. Sen verran maailmassa on kansallisvaltioita tällä hetkellä. Ja melkein jokaisen niiden tarina on omanlaisensa versio tästä kansallisesta